Mä yritän olla vielä lyhyempi kuin edelleen puhuja, vaan niin kuin oikeastaan luultavasti näistä teemoista myöskin tästä paljon palveluita käyttävien henkilöiden suhteesta valinnanvapauteen ja integraatioon on sanottu aika paljon ja melkein kaikki, mitä mäkin osaisin sanoa niistä. Mutta niin kuin tuosta Maija-Liisan kalvoista ja esitys tuli hyvin esiin, niin tässä on kysymys itse asiassa kahdesta asiakasryhmästä. Toisaalla on paljon palveluita tarvitsevat henkilöt, joissa puhutaan integraation tarpeesta, ja sitten on taas sitten ne henkilöt, jotka sanotaanko arvostavat erityisesti palvelujen saannin helppoutta, jossa sitten valinnanvapaus saattaa hyvinkin korostua. Ja itse asiassa kysymys onkin siitä, että ei varmaan ole yhtä tällaista organisaatioprinsiippiä, jonka mukaan me voitaisiin mallittaa koko terveydenhuolto, vaan kysymys on siitä, että me löydetään joku tällainen sopiva tasa-arvo siitä, millä lailla me rakennetaan terveydenhuoltojärjestelmää. Tärkeintä on, että se kokonaisuus toimii. Ajatellaan nyt, otetaan vaikka näitä esimerkkejä, joita me kuulimme aamupäivällä. Itse asiassa niissä maissa, jossa valinnanvapaus on toiminut aika pitkään, se on aika tällainen low-key asia. Tanska ja Norja, siellä valinnanvapausjärjestelmät on olleet voimassa jo pitkän aikaa, ja eipä sillä kukaan jaksa enää elämöidä. Mutta toisaalta on niin sillä lailla, että se kuuluu tavallaan aika luonnollisena ja olennaisena osana sitä kokonaisjärjestelmää. Ja sitten itse asiassa sen järjestelmän toimivuudesta tai myöskin jossain tapauksessa toimimattomuuksista, niin siitä vastaavat muut asiat. Otetaanpa vaikka nyt esimerkiksi tämä tanskalainen malli, jossa on hyvin säädelty vaikkapa se, että miten nämä yksityiset ammatinharjoittajat sijoittuvat, jolla pyritään takaamaan se, että palvelujen tarjonta on kutakuinkin tasapuolista koko maassa. Se on rajoitettua, säädeltyä, kuuluu olennaisena osana tanskalaisen järjestelmään ja sen toimivuuteen. Ruotsissa, jossa tilanne on vähän toisenlainen, niin siellä sitten jaksetaankin elämöidä ja keskustella, debatoida siitä, onko valinnanvapaus toimiva vai ei toimiva järjestelmä, koska siellä tätä alueellista sijoittumista ei esimerkiksi säädellä. Näin ollen tätä, sanotaanko Ruotsin mallia, joka on itse asiassa, kun Suomessa sitä puhutaan, niin on usein Tukholman malli. Tukholman mallia ei voisi ehkä ajatellakaan, että sitä ne muut landstingetit ottaisivat käyttöön, koska siihen saattaisi liittyä tällaisia epätarkoituksenmukaisia palvelujen tarjontaan liittyviä tekijöitä. Sen takia, jos ajatellaan sitä, että me olemme onneksi tai vahingoksemme lähestymässä vaaleja, niin ainakin yhtä toivon tästä vaalikeskustelussa, kun tullaan varmaan keskustelemaan valinnanvapaudesta, tullaan keskustelemaan terveydenhuollon uudistamisesta, sosiaali- ja terveydenhuollon uudistamisesta, että on toivottavaa, että häntä ei ala heiluttaa koiraa, eli valinnanvapaudesta, joka on vain yksi elementti, yksi pieni elementti loppujen lopuksi siitä, miten terveydenhuolto organisoidaan, niin siitä ei nouse itseään suurempaa asiaa, vaan mietitään siitä, että miten me saadaan muuten tämä järjestelmä kokonaisuus toimivaksi ja tasapainoiseksi niin, että se tyydyttää sekä niitä henkilöitä, jotka tarvitsevat palveluita silloin tällöin, vaikkapa itseäni, tai sitten sellaisia, jotka tarvitsevat niitä useammin, joilla on useita kroonisia sairauksia tai muita terveyteen tai toimintakykyyn liittyviä ongelmia. Joo, kyllä mä jollain lailla, sanotaan viimeinen toteamus vielä. Mä sympatisoin itse asiassa Juhani Lehdon valinnan vaikeutta tässä, että minullakin on sama ongelma tämän suomalaisen terveydenhuollon suhteen, että siinä on
Mä ehkä ottaisin kuitenkin mieluummin sen norjalaisen terveydenhuollon kuin suomalaisen terveydenhuollon tai yhtään näistä suomalaisista palvelujen tarjoajista, koska siellä esimerkiksi on säädetty, että listan perusterveydenhuollon listan lääkärikoko on vain 1200-1500 ihmiseen, ja jos menee ylitse, niin siitä aletaan keskustella, että onko se appropriate. Ja tosiaan on niin, että Juhanikaan ei löytänyt, vaikka on hyvin informoitu potilas, niin ei löytänyt sitten niin kuin itselleen mieluista palveluntarjoajaa, vaikka tekikin aika paljon töitä, huomattavan paljon töitä sen löytääkseen. Ja tämä on isompi ongelma, eli se, että miten palvelujärjestelmä toimii kokonaisuutena, kuin se, että saanko mä valita, sanotaanko, huonojen vaihtoehtojen joukosta jonkun niistä ehkä vähemmän huonomman.